Tervetuloa ohjelmasarjan Herra on minun turvani pariin. Minä olen Mikko Matikainen, Kansanraamattoseuran reissupappi. Koulutus- ja reissutyöni lisäksi toimita Radiodeissa kuultavaa uskonnaskeleita ohjelmaa. Saamme nyt olla pienen hetken yhdessä toistemme ja Jumalan sanan äärellä. Tässä vähän aikaa sitten aloin leikkiä sanoilla mielessäni, niin se on minulle aika tyypillistä. Pysähdyin sanan tarmokohdalle. Tarmokkuus, ahkeruus ja osaaminen ovat meille tärkeitä asioita. Haluamme, että ihmiset näkisivät meidät sellaisina tehokkaina, osaavina ja tarmokkaina, pätevinä ihmisinä. Kun päivitämme Facebookia, niin teemme usein sellaisia postauksia, jossa näkyy ahkeruutemme, tarmokkuutemme tai se, että meillä on kauneuden silmä. Laitamme näkyviin hymyileviä kasvoja, kauniita maisemia ja esineitä. Me haluamme näyttää hyvältä ja haluamme näyttää muille, että elämässämme on kaikki hyvin. Sitten kun olemme julkaisseet jotakin, niin käymme katsomassa, miten näihin julkaisuihin reagoidaan. Ennen korona-aikaa halusimme julkaista kuvia sieltä, missä olimme matkustaneet tai millaisissa maisemissa käyneet ja vähän tehdä muita kateelliseksi. Tarmollisuus on meille tärkeää ja, ja on sitä edelleenkin, kuten ennenkin. Tarmosanaan liittyen aloin miettiä pelastusta ja todellisen turvomme lähdettä Herraa Jeesusta Kristusta. Siinä yhteydessä mieleeni nousi apostoli Paavali. Ennen kääntymistään Paavali tunnettiin Saulus Tarsolaisena. Hyvin ahkerana, tarmokkaana ja Jumalan lakia tutkineena ja tuntevana miehenä. Hän yritti olla hyvä ihminen ja ansaita pelastuksensa, noudattaa lakia ja auttaa tai ehkä vähän pakottaa muita tekemään samoin. Hän oli kuitenkin tietämättä hengellisesti sokea ja luuli kristittyjen vainoamisen olevan Jumalan tahtoma asia. Tässä hän oli erittäin tarmokas, tehokas ja Jumalalle antautunut mies. Siksi hän matkusti Damaskoon Ottamaan Jeesuksen seuraajiksi kääntyneitä kiinni, viedäkseen heidät vankeuteen, estääkseen tämän hapatuksen lepi, leviämisen. Matkalla hän kuitenkin kohtasi itse ylösnousseen ja kuoleman voittaneen Kristuksen Jeesuksen. Ja hän näki Jeesuksen kirkkauden. Hän tajusi, tarmon vieneen häntä harhaan. Damaskossa hän ja myöhemmin myös me menet monet muut oppivat löytämään sen ajatuksen, että tarmosanaan olisi hyvä lyödä välilyönti siihen heti alkuun ja sitten venyttää tuota T-kirjainta ristinmuotoon. Näin sanasta tarmo, kun siitä erottaa tuon T-kirjaimen ja tekee sitä ristin, tuleekin ristin armo. Tämä kokemus oli Paavalille ja Meille monille myöhemmin Jeesuksen kohdanneille niin radikaali, että se muutti ja muuttaa kaiken, muuttaa koko elämän. Sauluksen nimi vaihtui Paavaliksi, ja me tunnemme hänet Uuden testamentin sivuilta ja monista hänen kirjoittamistaan kirjeistä. Ristin merkityksen ja armon ymmärtämisen jälkeen Paavali opetti herkeämättä Jumalasta, joka antaa turvan ja on pelastuksemme. Vain ristin armon kautta. Tarmolla ei ole tekemistä pelastuksen kanssa. Efesolaiskirjeen toisessa luvussa Paavali kirjoittaa, jakeesta neljä alkaen näin. Toisen luvun jakeesta neljä alkaen näin. Jumalan laupeus on kuitenkin niin runsas, ja hän rakasti meitä niin suuresti, että hän teki meidät rikkomustamme tähden kuolleet eläviksi Kristuksen kanssa. Armosta teidät on pelastettu. Jumala herätti meidät yhdessä Kristuksen Jeesuksen kanssa ja antoi meillekin paikan taivaassa, osoittaakseen kaikille tuleville aikakausille, kuinka äärettömän runsas on hänen armonsa ja kuinka suuri on hänen hyvyytensä, kun hän antoi meille Kristuksen Jeesuksen. Armosta Jumala on antanut. Armosta Jumala on teidät pelastanut antamalla teille uskon. Pelastus ei ole lähtöisin teistä, vaan se on Jumalan lahja. Se ei perustu ihmisten tekoihin, jottei kukaan voi ylpeillä. Mekin olemme Jumalan tekoa, luotuja Kristuksen Jeesuksen yhteyteen, toteuttamaan niitä hyviä tekoja, joita tekemään Jumala on meidät tarkoittanut. Vaikka olisimme kuinka tarmokkaita tahansa, niin siihen liittyvä onnistumisemme tai oletettu hyvyytemme ovat vain tomua Jumalan pyhyyden ja suuruuden edessä. Me emme kerta kaikkia voi pelastua omien tekojemme kautta. Tarmo ei meitä pelasta. Me tarvitsemme pyhän hengen siunaamaa välilyöntiä, jonka seurauksena tuo sana tarmo muuttuu ristin armo muotoon. Kukaan meistä ei voi ylpeillä toistemme rinnalla. Ristin armo on niin totaalinen, että se pelastaa meidät kaikki, riippumatta meidän taustoistamme. Ristin armo antaa meille voimaa tehdä niitä hyviä tekoja, joita tekemään Jumala on meidät tarkoittanut. Ja kun teemme näitä tekoja, niin teemme niitä rakkaudesta Jumalaa kohtaan ja rakkaudesta hänen meille antamiaan ihmisiä kohtaan. Emme ansaitaksemme pelastusta, tai näyttääksemme hyvältä, vaan toteuttaaksemme Jumalan tahtoa ja rakkautta tässä ajassa. Olen ajatellut, että ehkä Pyhä Henki haluaa käsitellä tarmosanaa vastaavasti, myös sellaisia sanoja, joita koemme elämässämme, voimaton, näköalaton tai armoton. Niissä tarvitsemme kahta jumalallista ja armon marinoimaa välilyöntiä ja T-kirjaimen venyttämistä jälleen ristiksi. Näin muodostuvat sanat ovat voima ristin on voimattoman tilalle, näköala ristin on näköalattoman tilalle ja armo ristin on armottoman tilalle. Tällöin meidän epätoivomme ja kovuutemme keskellä Voimme kiinnittää aina katseemme ristiin ja kokea Jumalan voiman ja lohdun omassa elämässämme. Voimattomuuden kokemus muuttuu Jeesuksen katsomisen ja lahjaksi saamamme luottamuksen kautta. Muotoon voimattomuudessani minulla on voima ristissä. Enää en luota itseeni vaan Kristukseen, kun törmään omaan tuhoavaan kovuuteeni tai armottomuuteeni niin Kristuksessa minua muistutetaan siitä, että armo ristissä on. Koska olen saanut Kristuksessa ja hänen ristissään kokea armon, niin minua kutsutaan laittamaan tuota armoa eteenpäin ja tekemään parannusta omista kuolleista teoistani. Paavali kirjoitti ensimmäisessä kirjeessään korintilaisille ja sen 15. luvusta sitä, että mitä pelastava evankelimi on. Se on sanoma Jeesuksesta Kristuksesta, ristillä puolestamme kuolleesta ja ylösnousseesta Herrasta. Paavali kertoo, miten Herramme ilmestyi opetuslapsille ja yhdellä kertaa yli viidelle sadalle veljelle ja sitten lopulta myös hänelle. Tähän liittyen hän jatkaa jakeesta yhdeksän eteenpäin näin. Olenhan apostoleista vähäisin, enkä edes ansaitse apostolin nimeä, koska olen vainonnut Jumalan seurakuntaa. Mutta Jumalan armosta minä olen se mikä olen, eikä hänen armonsa minua kohtaan ole mennyt hukkaan. Olen tehnyt töitä enemmän kuin kukaan heistä, en tosin minä itse, vaan Jumalan armo, joka on ollut voimani. Näin me siis julistamme minä niin kuin hekin, ja näin te myös olette uskoneet. Kun luen noita jakeita, niin minua välillä hymyilyttää, koska Paavali käy hyvin lähellä vanhaa tarmokkuuttaan, kun hän sanoo ensin, ettei hän edes ansaitse apostolin nimeä, ja sitten hän sanoo, että hän on tehnyt enemmän työtä kuin kukaan heistä. Jos hän jättäisi ajatuksensa tähän, niin hän olisi jälleen voimakkaan tarmon vallassa. Hän kuitenkin jatkaa, ettei hän ole tehnyt tätä itse, vaan Jumalan armo, joka on ollut hänen voimanaan kaikkina aikoina ja kaikkialla. Näin kirjoittaessaan Paavali oikein alleviivaa Jumala hyvyyttä ja voimaa. Tarmosana ei ole enää käytössä, vaan ihastelun kohteena on pysyvällä tavalla ristin armo. Tämä armo on tullut Paavalin osaksi ja voimaksi. Liian usein vertaamme itseämme muihin, kun meidän tulisi katsoa Jeesukseen ja kulkea hänen kanssaan meille annettua tietä. Meidän tulee tehdä osamme Herra Jeesuksen kanssa ja Pyhän Hengen antamalla voimalla. Meidän tulee olla uskollisia ja olla vertaamatta itseämme muihin. Meillä jokaisella on oma paikkamme, tehtävämme ja Jumalan siihen antama voima. Jos jollakin elämän alueella pystyn tekemään hieman enemmän kuin joku toinen ihminen, niin en saa väheksyä toista. Jos taas en pysty jollain elämäni alueella samaan kuin joku toinen, niin en saa väheksyä itseäni toisen rinnalla. Eräs ystäväni sanoi kerran vähän karusti, että lyhyin tie helvettiin on vertailu. Lyhyin tie ahdistukseen on myös vertailu, koska kun vertaamme itseämme toisiin, Voimme tuntea sellaista farisealaista ylpeyttä siitä, mitä minä olen ja mitä tuo toinen ei ole. Tiedämme sananlaskun sanovan, että ylpeys käy aina lankeemuksen edellä. Ja kun me paisumme itsessämme, niin Jumalan tarvitsee antaa meille nuppineolla terapiaa. Silloin hän tökkää meidän ylpeyteemme ja kuuluu suhinaan niin kuin ilmapallosta. Ja vähitellen meistä tulee jälleen ihmisen kokoinen. Välillä näemme toisen ihmisen onnistuneen ulkokuoren tai siltä vaikuttavan ulkokuoren tai Facebook-postauksen. Tällöin vertailu voi johdattaa meidät lamaantumaan ja tuntemaan huonoutta toisen rinnalle. Silloin Jumala itse tulee meidän rinnallemme ja sanoo: Älä vertaa itseäsi toiseen. Minä olen sinut lunastanut. Sinä olet minun. Kuljetaan yhdessä, sinä riität. Kaikkein parasta on vapautua tarmosanasta ja siihen liittyvistä asioista ja vertailuista ja turvata ristin armoon. Saamme tästä käsin palvella, lohduttaa ja tulla lohdutetuiksi. Annetaan armon saada meissä aikaan Jumalaksi, Jumalan hyväksi näkemiä asioita. Annetaan armottomuutemme Jumalan käsiin niin että armo ristin on totta. Haluaisin vielä pyytää sinua, että ota vastaan hyvän Herran siunaus oman elämäsi kysymyksiin, ja anna ristin armon olla totta omassa elämässäsi. Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra kirkastakoon kasvonsa sinulle, ja olkoon sinulle armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi, ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Amen. Jeesuksen ristissä meillä on armo. Jeesuksen seurassa meillä on rauha. Pyhän hengen johdatuksessa meillä on selkeä suunta. Jatketaan tätä tietä eteenpäin, pelkäämättä, luottaen Jumalaan, joka on aina hyvä.